No niin, tästä tulee tämän vuotisen Kirkanmölkän voittaja Luis Korir 2409. Hänen numeronsa ja kevyen näköisesti mies tulee maaliin. Ja hetken kuluttua sitten tuo aika pamahtaa tuohon näyttöruudulle. Ja se tarkoittaa sitä, että reittiennätys parani lähes 5 minuutilla. Koririn aika 1.49.54. Jere Pajulta ja Sarika Kenneliä. I little bit cut loose, but the guy showed me the way. Oh. In the beginning or at the end? Between and after. Okay. Yeah. Okay. Which is harder, leading or spin? This one. Why? The road is too narrow and lot of stones. Yeah. But it is okay. Was it sleepy this time? Sleepy. Slippery, yeah, little bit. Jere Pajunen ja hänen aikansa 1.54 tasan, eli myös hän alitti tuon viime vuonna tähän saakka hallinneiden reittiennätyksen Juhani Sorrelan ja Kauko Rantalan ajat. Siinä taisi olla semmonen, että maha ihan toiminut jossain vaiheessa. Se hyppäsi sinne pusikon puolelle, yhtäkkiä kaveri olikin siinä niinku metri eessä. Sen jälkeen se myös vielä juosta yhden risteyksen niinku ohi, niin mä käännyin ja huusin sen sitten niinku siitä, mutta en oo semmoista kuntoa itselleni nähnyt, että tohon pystyisi vastaan millään. Kyllä se on kova ajan. Mahdollinen toisin juostiin vielä. Olisiko se jatkanut vielä pitämällä? No mä luulen, että se olisi vetänyt sitä tietä aika pitkään, kun se niin mukavasti vietti siihen alamäkeen siinä. Että... Koville juoksijoille. Mitä sä sanoit? Ei kun huutin vaan, että hei, ja se sitten näki kääntyi, että mä käännyin sinne niin ja se heti.